пока еще никто не катается. Siinä lukee myös toinen asia, jos jätät ton, niin alkaen 16 vuotta. Viime vuonnahan meillä alkoi mastersarja 15 vuotta, mutta tämä johtuu siitä, että tämä koko skisportin kilpailujärjestelmä junioripuolella on muuttunut täksi vuodeksi ja siellä on juniorisarja, joka jatkuu 16 vuoteen, eli alle 16-vuotiaan. Näin ollen nämä FIS-laskijat ovat 16 vuotta täyttäneitä. Ja meillä vaan se ensimmäinen sarja on sitten 16-19 4-vuotinen ja sitten lähtee 5 vuoden välein. Ei se edes viimeimpää, mutta tämä palvelee niin kuin tätä skisportin kokonaisajatusta, että ne, jotka tulevat fiskikään ja eivät jatka fiskilupailuja, niin löytäisivät sitten paikkansa tästä Masters-sarjoista. Joo. Oikeastaan jos käydään nämä läpi tästä, niin me alkaa kausi Kalpalinnasta. Meillä on siellä 2-5 ujottelua tammikuun lopulla. Seuraava on sitten Himoksessa, jossa meillä on 3 kilpailua. Perjantaina iltapujottelu. Otetaan vähän niin kuin tuntumaa pujottelusta ja sitten lauantaina pujottelu SM. Ja sitten sunnuntaina kappikuulla suurpujottelu. Sen jälkeen mennään Rovaniemelle ja tämä kilpailu on yksi osa myöskin Pohjois-Suomen kappia. Samaan aikaan siellä lasketaan Pohjois-Suomen kappia ja nyt hienosti me saadaan sitten yhdytettyä tähän master-toimintaan pohjois-suomalaisia. Toivon mukaan mahdollisimman paljon, jotta he sitten myöhemmin lähtisivät kiertämään myöskin meidän kaikkien kaposakilpailuja. Ja siellä ensimmäisenä päivänä lauantaina lasketaan 2 kilpailua, sekä pujottelu että Super G. Tämä on Tottorokassa ja siinä sitten vielä hiukan jalostetaan sitä, että tässä myöskin olisi Alppi yhdistetty niin kuin tämän meidän oman, se on semmoinen epävirallinen, mutta kuitenkin, että palkinto myöskin tulisi sitten Alppi yhdistetystä, superyhdistetty. Ja seuraavana päivänä on sitten suurpujottelu. Ja nimenomaan tämä on mennyt niin kuin pohjois-suomalaismetreille ja kun oikoluku oli sitten jo 2 viikkoa jäljessä, että se oli painokoneita pyöri, niin sitten vasta tehtiin oikolukua, niin tästä tietysti johtuu, että muutama virhe sattui tähän esitteeseen. Mutta tuo päällikansi kertoo tuon kilpailuohjelman, ja monia suunnitelmia oli, josta johtuu.
Tähän mennessä sihteeri on saanut tietoja ainoastaan Kimmo Liljanterilta kirjallisesti ja Ilkka Rovelta suullisesti. Heti kun saa muiltakin valmentajilta tietoja, niin laitan niitä FAM-infoon. Ja yllätys, yllätys, etukäteistietona informoitakoon, että Master-sivumme tulevat uusiutumaan tämän vuoden loppuun mennessä, jolloin siellä myöskin tulee olemaan ajantasaista tietoa tulevista leireistä. Pyytäisin ensin Kimmoa kertomaan lyhyesti omista leireistään ja sen jälkeen antaisin Ilkka Rovelle puheenvuoron. Hän kertoo, mitä tuleman pitää ja sitten kun sitten saa koordinoitua tietoa, niin se julkistetaan kaikille. Kimmo Liljander, ole hyvä. Käydään nämä läpi nopeasti, niin ei mene tähän aikaan. Tuo ensimmäinen leiri 31.12.12. Se on pitkä leiri, mutta tarkoittaa sitä, että sinne voi ilmoittautua mille tahansa ajanjaksolle itselleen sopii. Käytännössä leirimaksu on 150 euroa päivä. Kuudennesta päivästä eteenpäin tulee Strani iso porukalla sinne. Mutta jos tulee paljon muuta ilmoittautumisia kuin se Strani siitä eteenpäin, niin mulla on sieltä Rukan apuvuotiosta tulos lisää apuvalmentajia, että homma hoituu vaikka olisi kuinka paljon tärkeää. Salva ensimmäinen on 6.1. on melkein jo täysin, mutta siellä lasketaan myös supergeita, ilmeisesti 3 harjoituslainaa. Riihivuori 18-20. päivä, siellä on jo 12 junioria ilmoittautunut, 6 masteria, eli mä joudun ottaa sinne lisävalmentajia, mutta saadaan järjestyy sekin leiri. Salvan leireillä käytännössä päivämaksut on kaikkineen, ruokaluneen, majoituksineen, saunoineen, kaikkineen hissilippuineen noin alle 150 euroa päivä. Tuo riihivuori on viikonloppu. Mä en nyt muistan, onko tuossa oikeinen päivä, mutta alkaa niin, että perjantai-illalla on treenit tai koko perjantai-iltapäivän, sitten koko lauantai ja sunnuntai. Ja passas terviä. Niin, ai Rikua laittaa, ne on 2013. No, se on niin. Supergeessä. Ja se lukee tuolla meidän säännössä. Ja sitten tämä kypärä-asia, eli siis se kypärä pitää olla sellainen, että se ei ole päähine, vaan se on nimenomaan kypärä, että se hyväksytään sitten myöskin suurpuikassa ja supergeessä. Jokin verran siitä on tullut. Eli tämmöinen pujottelupäähine suoja ei ole riittävä, vaan se pitää olla korvien yli menevä ja kova kypärä. Ja niitä sääntöjä sitten voitte katsoa Skisportin sivuilta, ne on hyvin monimuotoista pitkät, mutta kun ostaa tämmöisen sääntöjen hyväksytyn nimenomaan supergeen ja suurpuikkaan hyväksytyn kypärän, niin sillä selviää. Näissä kilpailuissa edelleenkin palkintona ovat nämä meidän hienot hopealusikat, mutta myös uutuutena tulee sitten leivoshaarukoita. Eli jos nyt sitten sellaisia kilpailijoita, joilla on jo monta tusinaa näitä lusikoita, niin voivat sitten ruveta keräämään leivoshaarukasarjaa. Ne ovat erittäin arvokkaita, hopean hinta on noussut näiden varmaan. Uskin on jossain 25 euron puitteella vähintään niin yli 30 euroa. Yli 35. Eli ihan arvokasta, kunnollista hopea tavaraa. Ja tuota, niin nyt sitten voi toisen täydentää joko lusikkasarjansa tusinaan tai sitten aloittaa leivosarjan keräämisen. Ja sitten tässä kilpailussa Skisport Finlandin mestaruusmitalit ovat tietysti. Ja sitten joka kisassa niin houkutellaan nimenomaan näitä nuoria näyttämään kykyjään niin, että kisan nopein nais- ja mieslaskija palkitaan. Sitten kun mennään siihen loppukarokkaan, niin perinteisesti kokonaiskilpailu, palkinnot sarjoittain, eli siis 6 parhaan tulokset sarjoittain, myöskin sitten paras seura, ja siihen vaikuttaa kaikki seuran tekemät pisteet. Jokaisesta kilpailusta, kun seuran yksikin laskija saa edes 1 pisteen, niin se lasketaan tähän mukaan, ja syntyy seura, joka on saanut eniten pisteitä ja saa ihan palkinnon. Ja sitten tämä eniten kaikkia pisteitä kerännyt kilpailija. Nyt voisitko sä, Ari, tulla tänne? Aavisti. Ari on ollut meillä pitkään puuhamiehenä, ei pelkästään puuhamiehenä, meidän on myöskin hallituksessa 12 vuotta. Todella tehnyt mittavan työn kaikkien meidän puolestamme.
Hänellä on oma erinomaiset kontaktit kaikkiin paikkoihin, erittäin tunnettu henkilö järjestäjien joukossa, myöskin rinneyhtiöiden joukossa, oikein tämmöinen voisi sanoa maastereiden ulkoministeri parhaimmillaan. Ja mä ajateltiin näin, että mä mietin sitä, että millä mä voitaisiin nyt Arja muistaa, koska Arjahan on ilmoittanut, Arjahan jäi pois hallituksesta tämmöinen monen vuoden jälkeen, ja Ari on ilmoittanut, että hän ei myöskään enää laske näitä meidän kisojamme, mutta halusimme jotakin muistaa, ja viime vuoden esitteessä oli hieno kuva Arista, ja me päätettiin ottaa siitä kuvasta vähän vinkkiä, ja me jäädytettiin Arille. Thank you.